Me olemme saaneet tänne seuravideon äärelle Pirtsakan urheiluneitosen Kaisu Seppälän. Kaisu, mites monta vuotta sulla on jo ikää? 11 vuotta. Mitä se tarkoittaa, millä luokkaa sä oot koulussa? 5. Ja mitä koulua käyt? Iso-Säkylän koulua. Tänä kesänä olet ahkerasti ollut mukana tuolla Säkylän urheilijoiden urheilukesässä, yleisurheilukesässä. Mikä sinut houkutteli sinne lähtemään? Oliko se tuo äiti vai mikä Kaisun sai matkaa? No ihan kaveritkin ja kyllä se oma kiinnostus sitten siinä heräsi. Mikä oli sun mielestä parasta siellä urheilukesässä? Paljon oli lapsia, lähes 100 parhaimmalla kertaa. No ehkä se, että siellä on hyvä meininki ja muuten mukavaa, että tehtiin kaikki yhdessä. Oliko sulla paljon omia semmoisia bestiskavereita siellä mukana? No joo, kyllä niitä jonkun verran on siellä. Ketäs ne oli? No Jessica ja Mari ja sitten Elmoista. Meitä vanhemmista oli Sonja ja Emilia ja Satu. Hmm. Eli vähän niin kuin tanssityttöjä tai naisvoimistelijatyttöjä. No joo. Mikäs yleisurheilussa on sun lempilaji? Siellä kun oli kilpailut aina kerran viikossa, niin mihin sä kaikkein mieluummin haluaisit mennä? No yleensä mieluiten juoksin ja hyppäsin korkeutta. Entäs kuula ja keihäs? Miltä ne tuntuu? En mä nyt tiedä. Kuula ei ole ihan mun laji ainakaan, mutta keihäs se on ihan. Pian edessä on sitten taas syksy ja talvi. Mitäs Kaisu tekee syksyllä ja talvella, kun ei kentälle enää pääse? No mä jatkan tietysti talvikaudelle ja sit mä harrastan voimistelua ja tuuban soittaa, niin siinä se menee. Ja koulu tietysti. Mites tuo taitoluistelu? Säkylässä on aika paljon taitoluistelijoita. Oletko kokeillut myöskin sitä? Oon joskus pienempänä, mutta en mä sitä sitten jatkanut. Se ei ollut. Äiti tuossa kertoi hetki sitten, että naisvoimistelu on sulla semmoinen aika tärkeä juttu. Minkä nimisessä ryhmässä voimistelet siellä? Mä voimistelen Deliziossa. Paljonko teitä tyttöjä siinä on? Noin 11. Joo. Kuka sitä vetää? No tällä hetkellä ei oikein ole vielä varmaa, että sitten se selviää sitten syystartissa. Ja Huittisten musiikkiopistossa sitten pari kertaa viikossa tuubaa. Miksi olet valinnut tuuban? Sehän on melkein sun kokoinen. No joo, se on aika mielenkiintoinen ja kiva. Niin, töräytelläänkö sillä niin kuin sinne väliin vaan vai soitetaanko sillä oikein niin kuin musiikkia? No kyllä sillä musiikkiakin pystyy soittamaan, mutta yleensä se on niin kuin orkesterissa hyvä. Tuupa painaa 20 tai taitaa painaa pian 30 kiloa. Kuka teillä sitä tuupaa kantaa? No kyllä sitten äitiä. Se on aika hassua, mutta äiti vie sen autolla ensin meidän vierään, kun mun tuupat on nyt siinä koululla. Niin se on niin painavaa, että taitaa äitilläkin olla täystyö viedä sitä. No joo. Miten sitten, kun sä oot kaikki nämä ei-taitoluistelut, vaan naisvoimistelut ja soitot hoitanut, niin paljonko siinä jää sitten aikaa vielä tehdä jotain muuta vai joko sun harrastukset kaikki oli siinä? Joo, kyllä mun harrastukset, mutta kyllä siinä ehtii kavereiden kanssa olemaan ja koulussa käymään. Niin, vapaa-iltojakin jää sitten joo. Vielä. Mites Kaisu Seppälä sitten, ehditkö talvella aikaa hiihtämään tai laskettelemaan? No kyllä mä joskus, mutta se on nyt jäänyt vähän, no viime vuonna, viime talvena ei oikein pystynyt, kun oli lumet ja kyllä mä vähän hiihdän, että en ole paljon sitä, mutta joo. Ja koulun kanssa tulee aina hiihdettyä. Puhutaan sitten ihan tuosta koulun liikkumisesta vielä. Kerrot, että olet 5. luokalla ja Isokylän koulussa. Kuka sua muuten opettaa? Olli Martti. Olli on rehtori ja varmaan aika mukava mies muutenkin. Joo. Onko sun mielestä koulussa tarpeeksi liikuntaa? Te kun olette siellä päivät pitkät kirjojen parissa, niin tekisikö mieli liikkua vähän enemmän? No ehkä joskus joinain päivinä. No sateisena nyt ei hirveästi, mutta sisäliikuntaakin. Mitä se koulun liikunta? Mitä te teette silloin? Olli opettaa teille hyppyä ja heittoa vai mitä? Itse asiassa meille opettaa meillä on nyt 2 liikunnanopettajaa, Maija Sun ja Tiina Muurinen. Ja meillä nyt on aika vaihtelevasti, että voimistelusta salibändiin ja
kaikkea muuta sitten väliltä. Kaikkea löytyy. Joo. Entä sitten välkällä, mitä silloin tehdään? No yleensä jutellaan kavereiden kanssa tai pelataan jotain, että siinä se menee. Loppuun on urheilutytöltä pakko kysyä, että kuka on Kaisun lempiurheilija? Pistit aika pahan. Ehkä se kumminkin se Nesiri on se. Ja... Kuka? Nooralotta Nesiri. Nooralotta Nesiri. Nooralottahan kävi avaamassa täällä yleisurheilun kesään. Mikä siitä tekee niin hyvää? En mä oikein tiedä. No, hän on hyvä siinä, missä lajissa hän on. Eli tuossa aitajuoksussa ja muutenkin. Muutenkin aika semmoinen mukava oloinen. Niin, mukavan oloinen. Hyvä. Kiitos Kaisu.